Tuli tossa just viime reissusta mieleen, tai ei viime reissusta, sehän nyt oli tylsää pellolla istumista, mutta se viime IED jälkeen, mikä ei taaskaan osunut meihin, vaan lampaisiin käsittääkseni. No siinä mä mietin, että kuinka pitkälle tämä meidän hyvä onni voi riittää, että on tässä aika ihmeellisesti väistelty luoteja ja vaikka mitä. Huomisen tehtävä. Vahvennettu Golf Quebec suorittaa ajoneuvopartion Zigzagin kylään 10. lokakuuta osoittaakseen ISAF-joukkojen läsnäoloa, tukeakseen paikallispoliisin alueella sekä vastatakseen kumppanin määrittämiin tiedustelukysymyksiin. Aikataulu 9.30 ajoneuvot valmiina, 9.45 marssikäsky, yhteiskokeilut ja ryhmäharjoittelu ja 10 lähdetään liikkeelle. Siellä on IED, siellä on ainakin 50 inssiä tulossa tappamaan teitä. Tulee jossain vaiheessa. Saataisiko me veittä? Ja purana. VP-tsekkimuoto, niin Lepe ja Ryny menee ihan sinne koulumaksiin. Sinu ja Jussi menee tienviertä. Ja Villis ja Antero pitää viikkoa. Otetaanko me Ossi käyttää harava? Todennäköisesti katsotaan sitten, kuinka pitkä pätkö mennä. Onks meillä se harava? There has been a slight change of plan. The mission is still the same, but we have more reinforcements, so now we have Hotel Papa with us also. Once we reach the southern checkpoint of Zigzag, we form a diamond formation south side of the checkpoint. I will go inside and talk with the AMP and try to pursue them to do a joint patrol with us. And at that time, you all can have lunch there if needed. But I'll give a more specific order when we get there, and after I've seen what the AAP thinks about this and what kind of info they have. Arsankaari, Zigzagi, samanlaisia vastukyliä melko pitkälti kuin Alisai. Niissä on vaan se haaste, että ISAF ei ole siellä niin kuin läsnä jatkuvasti. Kun Alisais meillä on nyt se pysyvä partiotukikohta, niin sen takia siellä tilanne on saatu rauhoitettua. Zigzag ja Arsankaari, niin Zigzagissa on 2 paikallispoliisin tsekkaria. Ja Arsankaarissa ei ole vielä toistaiseksi mitään. Siellä on niin kuin sinänsä kapinallisia vapaa toiminnanvapaus. Näihin molempiin kyliin tehdään sitten tämmöisiä päiväpartioita mahdollisimman paljon. Ja tietenkin tavoite siellä oli ihan sama, saada ne samanlaiseen tilanteeseen mitä Alisai nyt on. Mutta tietenkin se vie aikaa. Saadaan Alisai ensin kuntoon, sen jälkeen siirrytään eteenpäin. On se aktiivista ollut, että sen takia me siellä käydään. Okay, this is how we're gonna operate. So we're gonna enter the village using this road. The AMP said that there has been traffic along this road today, but still just in case, Echo, we prepared to do VP checks necessary. The AMP will not join us on this patrol because they only got 5 guys manning the checkpoint, so if we take like 2 out, then they only got 3, so that's not enough. Even 5 is a bit too less for them, I think. When we enter, if there is no civilians around, if the place looks deserted, then it might be an ambush, so then we are prepared to pull back, come back here. Okay, any questions? No. Take off that. All right? Yeah. Let me know when you're ready.
Arsankar ja Chik Chik, niin niistä on niin lämpimiä muistoja, että ne on varmaan semmoset pahimmat. Kun Arsankarista ja Chik Chikistä ei koskaan tiedä. No en mä tässä vaiheessa varsinaisesti toivo, että mitään erityistä tapahtuisi enää. Että tässä on päässyt näkemään vähän kaikenlaista. Että jos jotain tapahtuu, niin tapahtuu. Tässä olin lenkkeilemässä, niin jollain näillä paikkeilla niin tuli semmoinen, että joku lenti minun yläpuolella. Sitten menin reunamuksi tuolta Heskoa, että varmasti niin jotain lentää mun yläpuolella. Sitten niin katsoin eteenpäin, niin golfpalloja oli tuossa soralle. Ja sitten että miten voi olla mahdollista, että golfpalloja. Niin sitten juoksin eteenpäin, sitten pyörähin ja katsoin, niin jenkkisotilaat löivät golfpallon tuolta Heskojen takaa kontin päältä. Niiden ilmeisesti oli tarkoitus lyödä tämän juoksuuran yli, mutta eihän ne kaikki lyönnit onnistunut, niin niitä sitten aika ajan tipahteli tähän juoksuradalle. Idea lähti siitä, että halusin nähdä tämmöistä poikkeusolojen terveydenhuoltoa, lääkintähuoltoa, kenttälääkintää, miten sen sitten ikinä haluaakaan, mitä termiä sitä haluaa käyttää. Suomessa oli jo kohtalaisen kauan toiminut ensihoitokentällä. Sitten tuli semmoinen tunne, että vielä tekisi mieli nähdä jotain muuta. Siinä oli monta asiaa. Työskennellä ulkomailla, työskennellä hyvin erilaisissa olosuhteissa, nähdä tätä, niin kuin aiemmin mainihin, tämä poikkeusolojen toimintaa. Sitten laitoin paperit menemään puolustusvoimiin ja tavallaan sitä prosessia rupesi siinä vaiheessa jo niin kuin käymään läpi, että jos nyt puhelin soi, tulee postia, niin mitä mä sitten teen? Onko mä oikeasti valmis lähtemään? Ja tavallaan olin valmistautunut siihen päätökseen ja oli jo sitten lähipiirin kanssa käyty keskustelua, että tämmöiset verkot on vesillä ja näin poispäin. No okei, ne on ollut puoli vuotta. Ne on tullut minun jälkeen tänne. Tämä tuli helmikuussa, niin se oksettaa hetkinen huhtikuusta. Joo. Että tavallaan itse on jo ollut täällä, kun ne tuli, ja sitten ne on vetänyt sen oman setin ja itse jää tänne vielä 5 kuukaudeksi. Niin kyllä se sillain. Kyllä se niinku tuolla käy mielessä. Mut se vaan pitää kiinni siitä, mitä itse on päättänyt. Että meitä on 12, 6 yhteyshenkilöä, kuljettajia kautta lähisuojamiehiä ja 2 on ensihoitajia. Loput henkilöstöstä on mentoreita. No, yhteyshenkilö on mentorin tukihenkilö. Eli meidän tehtävä on niin kuin tukea sitä mentoreiden työtä. Esimerkiksi tilanne, että tämä paikallisarmeija lähtee suorittamaan jotain tehtävää. Mentorit lähtee sen mentoroitavan mukaan ja me lähdemme sitten meidän omien mentoreiden tukihenkilöksi suojaamaan heidän sitä työskentelyä.
tehtävä nimikin yhteyshenkilö ja nimenomaan lääkinnän ensihoitaja. Se ensihoitajan roolihan korostuu sitten, kun lähdetään liikkeelle leirin ulkopuolelle, niin silloinhan mä asetun siihen ensihoitajan rooliin ja pyrin niin kuin irrottautumaan muista tehtävistä, että jos tulee tilanne, että sitä lääkinnällistä apua tarvitaan, niin mä pystyn sitten hoitamaan sen tehtävän. Leirissä ollessa siihen sisältyy paljon muutakin. Työterveyshuollolliset jutut, sitten joukko tämmöisiä ihan jokapäiväisiä asioita. Tää on tämmönen tiivistä tämmöistä yhteisöasumista ollaan tässä. Niin sehän on kaikkea paikkojen ylläpitoa ja kansallisten asioiden hoitoa. Mutta lisäksi vielä tuohon pitää lisätä, niin kun vaikka ollaan siellä saattuessa leirin ulkopuolella, niin vaikka mä oon ensihoitaja, niin pitää muistaa, että mun pitäisi niin myös olla sotilas. Että kaikki ne sotilaankin jutut, lähisuojajutut, niitä ei voi unohtaa, että yhtä lailla niin kuin on sotilas. Täällä on niinku kaikki on niinku huihaji. Sitten erilaisia sidoksia ja siinäpä se sitten onkin. Joo, tippaleikku löytyy täältä. Että tippapussi on toisella puolella ja tippaleikku on toisella. Onkaan siinä jonkinnäköistä logiikkaa. Näin. Ihan kauheassa kunnossa ja epäjärjestyksessä. Mutta nyt tää oikeanpuolimmainen autohan näytti ihan ok. On ne jotain tässä tehnyt. Tosi kiva nähdä tommoista. Se ei ole pelkästään tommonen rahtiyksikkö. Siellä on jotain valmiutta. Todella hyvä homma. Tässä nyt on niinku jo ihan järkeä. Et siellä lähellä, niin vittu ehtii katsomaan sitä saattaa. No kiviä tiellä, mitä muuta? Ajat itse päältä. Edes räjähti. No, let's back up. We got an explosion, let's back up. Minkä takia keskellä tietoa kiviä? No vittu, miksi se räjähti tuolla? No panic, just an explosion, let's back up. Missä pamahti, niin vasemmalla puolelle sitä paskaa oli kaivettu semmonen näisyvä kuoppa. Joo. Siihen just mutkan taakse. Okei. Mut typpi kakkana. Yhdestä pari typpi juokse. Kemppi, mihin suuntaan? Tonne suuntaan. Kohti kello 3.
Well, it was good for us, but but it was behind a corner, so we didn't actually feel the blast. Wasn't it inside the compound? No, I think it was in the road. Okay. But there was like a corner going that, so it was behind the corner. So all the blast went up the street and not to us. Okay. So, yeah, we'll see. We'll see after the investigation, but yes, no harm done. I guess they don't want us there now. Probably not. Tosta eikö se on enemmän sieltä kylästä pääsi paukkuja? Joo, oli. Sitten kun vaunut taakkeen, niin okei, Jani puhuu siellä vielä. Sitten lähti Mä ajattelin, että se on, kato voin olla, kun me oltiin nyt muurien sisällä. Nyt joku on tähystänyt, se ei ole enää nähnyt missä me mennään. Joo. Sitten on ottanut, vääntänyt se helvetin IED. Tai sitten niin siellä on joku ollut löymässä pattereita kiinni just. Niin on, sekin voi olla. Yeah, we'll see. Yeah. Maybe we investigate that or they send more troops. We'll wait and see. Hopefully we can go in as soon as possible. I hope. Yeah. It would be nice to get some air cover though, so we could see the area before we go there again. Yeah. Tuo menee toi. Vuosi kun siitä sulle puhutaan ja sä oot sitä varten harjoitellut, niin kyllä sitä jokseenkin odottaa, että niinku pääsit näkemään, että mitä se oikeesti on, eikä vaan tyytyy siihen, että kuuntelee niitä tarinoita siitä. Et kun kysyy meidän joukkueen jäseniltä, niin luultavasti kaikki odottaa sitä. Et kyllä kun päästiin siihen meidän joukkueen tulikasteeseen, niin voin sanoa, että se oli, siinä vaiheessa oli ehkä koko reissun niinku paras hetki, että kaikilla oli tunnelma katossa ja siellä heitettiin vaunussa ylävitosta ja muuta sellaista. Se voi vaikuttaa vähän erikoiselta ulkopuolisen silmin, mutta meille se on normaalia ja mun mielestä se on ainakin ihan ymmärrettävää, että just se, että kun vuosi koulutetaan sitä varten, niin totta kai se haluaisi mielellään kokeekin. Vähän tommosta venttiä. Onko se keskellä vai jomman kumman puolella? Keskellä, ihan keskellä. Okei, eli sit joo. Siis jos se nyt on väijytetty, se on aika riskialtista. Eikö ilmavaunu? Ja vaunuthan nehän ei pääse tästä. Ei, ja sit on tietää muistaa. Joo. Okei, me ruvetaan pähkäilemään. Tuo nyt vaan noita kohta. Kyllä ne niinku valmiina on. No joo, ehkä nyt turhauttaa välillä joku jos eristetään vaikka jotain aluetta vähän valtavalla porukalla vähän pisemmäksi aikaa, niin kyllä se välillä tuntuu vähän siltä, että no, meneehän tämä aika näinkin, mutta sekin nyt on vähän semmoista, että on vähän pakko kuitenkin aina tehdä, niin Here's what's going to happen. The QRU units will take firing positions next to Forster's vehicles over there, that side, and we mount our vehicles. And we go first as one unit to the Zigzag number 8, and we're going to stop there on the main road. That's all right. Then you can jump out and put on some posters on the walls, and we will cover you. Aikaisemman roottorin kertomukset
ja omat kokemukset siis, niin niistä saa sellaisen kuvan tosi helposti, että olisi syytä pelätä vähän enemmänkin. Se on vähän jäänyt kaivelemaan, että minkä takia se pelko ei ole niin paljon roolissa täällä. Ehdottomasti haluaisin päästä kokemaan sellaisen hetken, että tajuu itsekin, että nyt pitää oikeasti toimia, että pysyy itse hengissä tai jotain henkeä salpaavaa tapahtuu, niin se muuttaa ihmisiä. Mä haluaisin tietää, että mihin suuntaan se sitten mua muuttaisi, jos jotain sellaista tapahtuisi. Se oli semmonen partio Tsiktsiki tänään selkeästikin, niin Talebani ei ollut valmis meidän vierailuun, joten jäi vähän lyhyeksi. Eli se mitä siinä tapahtui, niin ykkösryhmä ja kolmosryhmä meikäläinen niin ajettiin sinne Tsiksikin suuntaan ja oltiin tulossa siihen T-risteykseen, kun siellä mutkan takana räjähti IED. Ja se paineaalto oli sen kadun suuntaisesti, niin se paineaalto ei tullut meihin. Mutta jäi vielä hyvin epäselväksi, että mikä sen IED sieltä sitten laukasi. Ja nyt oli hyvää toimintaa verrattuna siihen edelliseen, siihen sinkoiskuun, mistä ryhmäjohtajan kanssa puhuttiin. Niin kun räjähti, niin ei tullut mitään kyselyä mistä, että mitä tapahtuu, joukkueverkko oli vapaa. Ja nyt toki on helppo, kun mä näin itse mitä siinä tapahtuu, niin pystyy suoraan käskemään, otetaan taakse ja mennään takaisin sieltä tsekkarille. Heillä ei ollut tarkkaa tietoa aluksi missä IED tapahtui, eikä hekään ymmärtänyt, että se tapahtui eka kertaa nyt kylän sisällä. Käytiin hetken keskustelua siitä, ja sitten kun heillekin selkeästi missä se IED on, niin sekin totesi, että sinne on turha lähteä nyt kordonia enää laittaa ja IED eteenpäin, koska pimeys tulee ja me ei saada sitä aluetta suojattua yhdellä joukkueella. Niin sen jälkeen tuli sitten päätös, että lähdetään pois paikalta ja tutkitaan sitten myöhemmin, mitä se tapahtuu. Se mitä itse epäilin oli se, että siellä oli vastapuoli ehkä asettamassa patteri paikalle ja joko se IED lähti, koska siellä näkyy jotakin riakaleita, rämmäleitä lentävä. Että jotain niin kuin elävää siellä räjähti, mutta sitten taas poliisin mukaan niin sieltä kylästä soiteltiin, että siihen oli menossa, tai oli lammaslauva mennyt siihen IED ja se olisi laukassut sen. No niin tai näin, niin meidän kannalta hyvä asia ja ei käynyt taas kuinka. There's been a change of plans, so tomorrow you will not have maintenance. You will go to Hotel 35 and Tsiktsik again. Yeah, that's exactly what I just said. Okay. Yeah, that's I pretty much assumed that. Yeah. So I tell them to get ready. I need to learn Finnish. Ja niin, siinä kuulitte, eli huomenna lähdetään tuohon. Eli huolot käy. Kysyttävä. Hyvä, toimii.